Huomenta, että pätkähti. Joo, hyvää ja pitkää perjantaita, oikein pitkää perjantaita vaan kaikille sinne kotisohville tai missä ikinä videon katseletkaan sitten. Niin. Sellaista. Nyt se olisi sitten pitkän perjantain vapaa päivä. Eikö se ole hienoa, kun on nyt vapaa päivä, tämä perjantai? Ja vielä on maanantaikin vapaa. Tulee pitkät. Näin se nyt menee. Joo. Se olisi pitkää perjantaita sitten taas. Pitkää perjantaita 2024 olisi sitten ensimmäinen, tai nyt olisi sitten, nyt olisi tämän vuoden pitkä perjantai. Näin. Joo. Katsellaan tuonne ulkojen suuntaan, minkälaista ilmaa se on tarjolla. Minkälaiset ilmat meille tarjotaan pitkällä perjantailla. Ihan tämmönen raikas talvinen tai keväinen ilma. Kun se on nyt sitten tulevalla viikonloppuna. Onko se nyt sunnuntai-maanantai vai onko se lauantai-sunnuntai, jompikumpi. Niin kelloja siirretään. Näin se menee. Ne siirtyy sitten. Tai onneksi kännykät, noi siirtyy itsestään. Niihin ei tarvitse koskea ollenkaan. Näin se menee. Älykellot ja kännykät siirtyy itsestään, niin ei tarvitse tehdä mitään, ne siirtyy itsestään. Niin ei tarvitse ressata sitä, että onko ne siirtyneet vai eikö ne ole siirtyneet. Niin ne siirtyy itsestään. Näin. Mutta se ei ole sitten sitä oikeaa aikaa, vaan nyt on oikea aika, talviaika. Se on kesä. En sano mitään. Piti sanoa jotain, mutta en sanokaan yhtään mitään. Vedän sanat takaisin. Sen takia, ettei sitä ihmisiä harvittaa, kun mä sanon sen asian. Mutta en sanokaan sitten. Nyt on tyyntä. Nyt on tyyntä. Tyyntä on. Mutta joo. Sellaista. Joo, on tässä ihan raikas tää ilma tässä parvekkeella. Tässä kyllä mukavasti kahvit kyllä menis naamariin tossa. Tai ääntä kohti tossa parvekkeella menis kahvit mukavasti. Kahvit menis mukavasti ääntä kohti tossa noin sitten. Hitto kun käsiin ei mahu mitään. Hitto kun putoo. Mä lentää kuin jokisen eväät. Lähtee käsistä kun Annikin tähti nytte. Voi piru, kun ei saa käsiin mahtuun. Kohta lähtee joku CD tai joku levy tästä käsistä. Mä en nyt voi tehdä yhtään mitään, mä oon nyt tässä jumissa. Noniin, sinne lähti. Ei voinut mitään. Sinne lähti ja kuoret halki. Kun ei käsiin mahu. Mä yritin ottaa käsiin nää elokuvat tästä poistosta. Tosta pois nuo jalokuvat tosta penkin, että mä pääsen istuun siihen. Mutta kun mulla on tää kamera tässä toisessa kädessä, niin mä en pääsen istuun oikein tähän istumaan sitten. Näin se menee, kun en pääse istuun. Kun kädet on täynnä, niin ei pääse istumaan. Kun on ihmisen kädet on niin huonot, tai näihin ei mahdu mitään, näihin käsiin. Niihin pitäisi mahtua. Käsiin saisi mahtua sen verran tavaraa, että ei putoisi käsistä mikään. Näin se menee. Käsiin saisi mahtua sen verran tavaraa, että ei putoisi mitään käsistä. Mutta kun ei vaan mahdu mitään. Näin se menee. Kun käsiin ei mahdu mitään, niin sitten lähtee ihan lapasesta. Niin mä sanoinkin, että lähtee. Niinhän se lähtikin. Ja Maria Tyrni CD lähti niin kuin, että kolina käy. Ja näin siinä kävi, että kuoret irtos. Ei nää nyt onneksi rikki mennyt, mutta irtospahan kuoret kuitenkin. Ois kuoret voinut rikkoontua. Näin se menee, mutta
kun ei käsiin mahdu, niin ei käsiin mahdu ja silloin lähtee lapasesta, kun kädet on täynnä. Sille ei vaan kertakaikkiaan voi mitään, kun käsiin ei mahdu mitään. Koittakaa itse touhuttaa sillä, että sulla on yksi käsi ja toisessa on kamera. Ja pidätte kameraa kädessä ja yritätte ottaa tietyn verran tavaraa käsiin, niin ette te mitään siihen saa. Sitten jos otatte, että sulla on tää kahvikuppi, ja nyt, jos mulla olisi tässä kädessä nyt kamera, niin mä olisin, nyt ei mahdu mitään. Ei käsiin mahdu mitään. Kamera tähän käteen, ja kahvikuppi tähän, niin sit on kantamukset täynnä. Näin se menee, että siihen nähden. Kyllä pitäisi olla sillä, että jos sä haluat, että sä saisit siihen mahtumaan enemmän. Jonnet ei tätä varmaan muista, mutta kaikki vanhemmat ehkä voi muistaa. Elokuvavuokraamo Film Town, semmoinen kuin elokuvavuokraamo, Jonnet ei muista, kun ne katsoo ne netistä, mutta nyt ne, jotka muistaa, tietäjät tietää, niin oli semmoinen kampanja tuossa, oliko se tuollaisessa Film Townissa, elokuvavuokraamossa, semmoinen joku kampanja. Eli mä otan nyt tässä esimerkin, mä otan tästä nyt muutaman elokuvan, näin. Mikä elokuva mulla täällä on? Täällä on Suden arvotus ja sitten Suden arvotus ja Jathan. Ja se on Stathamin elokuva on tässä kanssa. Tää on ihan loistava tämmönen. Niin, tarkoitan, että mä otan tästä nyt muutaman elokuvan näin. Ja otetaan tästä vielä tää Bruce Lee elokuva tähän vielä kylkeen. Nyt sillä, ettei putoa elokuvat käsistä näin. Teen tässä tämmösen pienen demonstraation. Näin. Se oli sellainen kampanja, että se oli se, että sinun piti tietyn verran näitä elokuvia saada yhteen käteen mahtumaan. En tarkoita näin, että ne on tälläin pystyssä. En tarkoita, että tähän mahtuu kuinka paljon tahansa tähän yhden käden päälle tälläin. Mä en tarkoita sitä tälläin. Se ei ollut näin tarkoitettu. Se ei ollut näin. Että se on tälläin. Vaan se ei ollut tollain se juttu siellä elokuvan vuokraamossa. Mun mielestä siellä oli joku, että siinä oli, että oliko se sillä, että jos sait tietyn verran elokuvia käsiin mahtumaan, niin sä sait yhden elokuvan vuokrauksen ilmatteeksi. Ne niin kuin tarjosi sitten, oliko se karkkia vai yhden, sait vuokrata yhden videon, jos sä sait mahtumaan. Mä en tiedä, saiko kaikki sen. Mä en muista, saiko sitä kaikkia, ketkä sitä sai onnistumaan. Niin tarkoitan, että se piti saada siinä oli se tietty kasettimäärä piti saada käsiin mahtumaan. Ei pysty näin, ei tähän käden päälle, vaan tähän käsiin. Että se piti tähän käteen piti saada. Näin. Sun piti puristaa näin. Näin piti puristaa. Että sulla on tässä nyt, mulla on tässä nyt demo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Tuossa on yksi Blu-ray täällä välissä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 DVD, 9 elokuvaa, plus 9, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 DVDtä ja 1 Blu-ray, niin, ja tähän saisi vielä lisääkin. Niin tähän käsiin, otat kädellä kiinni tästä näin, ja puristat ne tähän käteen. Näin, tähän käden väliin sun pitäisi saada. Etusormien ja peukalon väliin. Tietyn verran, kun sai kasetteja pysymään tässä kädessä, tietyn verran tähän sai mahtumaan, niin sitten sai sen yhden elokuvan vuokrattua ilmatteeksi, tai sai, oliko se karkkia, ne tarjosi sitten karkkia, se oli joku tämmöinen kampanja. Mä muistan, sitä kokeiltiin joskus, että montako elokuvaa pystyt pitämään kädessä tälläin. Etusormen ja peukalon välissä pystyt puristamaan sillain tietyn verran näitä kasetteja tälläin. Niin sitten se oli joku kampanja. Näin se menee. Tietäjät tietää. Näin se menee. Niin sitten kun sai sen tietyn verran siihen etusormen ja peukalon väliin, näitä elokuvia sillä, että ne ei lähtenyt tästä, ettei ne leviä tästä kuin Jokisen, tästä lähde kuin Jokisen eväät. Tai kun Annekki Tähti tästä. Niin sitten sai sen tietyn. Se oli joku kampanja.
ne sillä kampanjoi ihmisiä testa sitä. Mä muistan sen, että semmonen oli. Ja se oli ihan 5/5. Näin se menee. Siinä oli joku tietty määrä, piti saada pysyyn tuossa kädessä noita elokuvia. Näin se menee. Silloin se oli sitä aikaa. Ei nykyään enää tehdä sellaista. Kun kaikki on nykyään digitaalista. Silloin kun netti tuli, niin silloin kun toi netti syntyi, niin tämä elokuvatkin niin kun, vähän niin kuin meni sinne nettiin. Eli kaikki, että yleensä että kaikki on netissä, vaikka ei tarvitsisi olla kaikki netissä. Näin se menee. Näin se menee. Mut joo, semmoista. Ja sitten mä en muista, onko CD:lle tehty sitä juttua. Montako CD:tä saat tähän etusormen ja peukalon väliin puristettuna? Montako CD:tä mahtuu? Ennen kuin ettei nää lähde lapasesta, että laita, nyt on liikaa käsissä, ei pysty pitämään kädessä, että nyt lähtee kasetit ja ne leviää, kun ne lentää, kun lähtee käsistä, kun Annikin tähti. Samalla periaatteella. Niin mä en tiedä, onko sitä ollut missään. Montako CD-levyä tai CD:tä mahtuu koteloineen käsiin. Niin kuin tällä ei purista tästä näin. Etusormen ja peukalon väliin. Niin montako CD:tä mahtuu. Niin sitä en tiedä, onko sitä kampanjoitu missään. Mutta elokuvajuttua kampanjoitiin. Tulipahan siitä heti mieleen se, että niitä on kampanjoitu. Mutta näin. Sellaista. Se olisi pitkä perjantai. Pitkä perjantai. Pitäisikö pitkän perjantain kunniaksi tempasta Maikki Harjanneen Vinttu Karkaa-kirjan lukemiseen? Pitäisikö lukasta perjantain kunniaksi, että Vinttu karkailee? Tässä ei ole kauan, montako sivua tässä on, kun Minttu karkailee. Tämä kirja on tehty vuodelta 1978 on tehty tämä kirja. Ei tässä ole kuin 24 sivua. Sanotaan, että 24 sivua. Sitä ei olisi kirjoitettu tänne, mutta tässä on viimeinen merkintä, mitä tänne on tehty, niin on 23, on viimeinen merkintä, on 23. 23, mitä tähän on merkitty viimeiseksi sivuksi. Ja ihan tämä loppusivukin on täällä, mutta sitä ei ole merkitty. Näin. Tämä on tehty tämä kirja 78 ja tämä on painattu. 88 on painettu tämä kirja. Näin se menee. Minttu karkailee. No niin, Minttu karkailee pitkän perjantain kunniaksi. Lähdetään tästä sitten katselemaan, kun Minttu karkailee. Siinä on ensimmäinen sivu on siinä. Näin. Minttu ja äiti lähtivät kauppaan. On talvi, ulkona on kylmä. Nyt tarvitaan paljon vaatetta. Minttu ja äiti lähti kauppaan. Nyt tarvitaan paljon vaatetta, ulkona on kylmä. Talvinen sää. Lumi natisee pulkan alla. Pakkasessa posket tulevat punaiseksi. Mintusta on hauskaa istua pulkassa. Mintusta on hauska istua pulkassa. Posket pudottaa, kun pulkassa mennään niin, että hippunat vinkuu. Sitten mitäs kaupassa? Äiti kerää ruokaostos kärryihin. Mitä äiti ostaa, Minttu mutise, Minttu? Mitä Minttu tekee? Mitäs Minttu tekee? Ostaa ruokia. Äiti ostaa ranskan leipää, hapan leipää, maitoa, piimää, juustoa, kananmunaa, porkkanoita, mansikkahilloa, perunoita, appelsiineja, kalaa ja voita.
siinä on, mitä hän osti. Siinä on ruokaostokset. Yhden kalan. Niin ja kattokaa, tässä on yksi juttu tässä kirjassa. Voiko kala hymyillä? Mutta toi kala ainakin hymyilee tossa. Kala hymyilee. Näin se menee. Niin ja olihan tässä juttu, kun nämä on kaupassa. Kun nämä on kaupassa, yksi kohta tässä kirjassa, kun nämä on kaupassa. Kun oli kaupassa nämä tässä, kun Minttu on kaupassa äitensä kanssa. Niin tässä on yksi juttu, mitä yleensä kaupassa ei näe, jos ihmiset käy kaupassa. Mutta kirjassa näkee. Kattokaa. Pieni hiirikin käy kaupassa kanssa. Samaan aikaan käy kaupassa noitte Mintun ja ton äiten kanssa. Pieni hiirikin käy kaupassa. Sekin on kaupassa, silläkin on ostoskärryt. Hiirelläkin on ostoskärryt. Ne ei edes huomaa tuota hiirtä, että hiirikin on kaupassa ostoskärryn kanssa. Sillä on juustonpala siinä. Niin sitä ei edes huomaa, että hiirikin on ostoskärryn kanssa. Tällä jos oikeasti nähtäisi hiiri, niin sä ajattaisi heti hippurat vinkuen kaupasta menemään, jos jossakin olisi kaupassa hiiri. Sä ajattaisi me hippurat vinkuen menemään. Ei se mitään ihmisten kanssa hiiri on mitään ostoksilla. Ei hiiri olisi ostoksilla ihmisten kanssa. Näin se menee, mutta tässä kirjassa on. Se on pieni epäkohta, mutta ei se mitään. Jatketaan. Kauppareissun jälkeen, ei kun tässä sitten tulee. Äiti maksaa ostoksensa kassalle. Mintulla on syli täynnä karamellejä. Minttu haluaa ne kaikki. Mintulla on karamellit kourassa ja mikäs täällä muutakin on? Mikäs se tuolla on? Tuolla on hiirikin. On tehnyt ostoksensa. Sekin on mukaan ostanut jo ostoksensa, toi hiiri muka teki sen juusto-ostoksensa. Ei, miten hiiri on muka maksanut toi juusto-ostoksensa, toi hiiri tuolta. Miten se on voinut maksaa ostoksensa, mutta ei siitä sen enempää. Sitten. Minä olen ostanut meille hyvää ruokaa, äiti sanoo. Hammaspeikolle emme osta mitään. Hammaspeikolle mitään ei osteta. Se nyyhkyttää, kun ei hammaspeikko ei saa mitään nameja. Ja tiedättekö te, mikä tässä jutussa nyt on? Ette varmaan, mä en tiedä, huomasitteko te. Minä huomasin. Tolla on pyöreät silmälasit. Sillä on pyöreät silmälasit. Se on nykypäivän muotia, että kaikilla on pyöreät silmälasit. Se on tullut nykypäivän, uudestaan se on tullut. Kun tääkin on tehty, tämä kirja on tehty 78 ja siihen aikaan sillä on pyöreät silmälasit. Pyöreät silmälasit. Kun se on niin helppo piirtää ne pyöreät silmälasit, kun tehdään tavalliset silmälasit, jotka ei ole pyöreitä. Sitten. Jatkuu. Minttu suuttuu, kun ei saa karamelleja. Minttu ihan itkettää. Äiti harmittaa, kun karamellit on kaupassa pantu niin alas, että lapset ulottuu ottamaan ne. Kyllä harmittaa. Äiskää harmittaa, kun karamellit on niin, että lapset niihin ylettyy ja Minttua harmittaa ja kismittää ja kukas siellä mukana on. Kiirulainen on niitten mukana. Sitten ne pääsee kotiin. Minttu on hyvin vihainen, hän makaa lattialla ja huutaa, mennään heti takaisin kauppaan, minä haluan karkkia. Minttua kismittää tossa, hiirikin on siellä, mistä toi hiiri tonne tuli. Sekin on kaatunut tonne, kun Minttu on kaatunut tohon, niin hiirikin on jäänyt sen pipon alle. Ja ostoskassi on hiirellä siinä, mistä tää hiiri tähän nyt tuli. Eihän se hiiri ollut mukana siinä, kun ne
Ei se hiiri mukana siinä ollut, kun ne pulkalla tässä alussa lähti. Kun ne tässä alussa lähti kauppaan, niin ei niillä ollut sitä hiirulaista mukana. Sitä hiirulaista ei ollut mukana, kun ne kauppaan lähti. Mutta se hiirulainen on tossa. Tossa se hiirulainen on. Siinä se, tässä se hiirulainen on sitten. Noin. Sitten. On niillä kissakin. Mutta sitten katsotte, jatkuu. Äiti puristaa Mintulle appelsiinimehua. Tämä on parempaa kuin karkki, äiti sanoi, ja terveellistä. Puristaa appelsiinimehua. Siinä on kissakin. Siinä on kissa ja appelsiinimehu. Noin. Sitten. Äiti menee hakemaan vauvaa naapurista. Minttu suuttuu vielä enemmän. Hän heittää lasin lattialle. Lasi rikkoontuu. Hiirikin siellä kattelee. Ihmettelee mukaan ja Mintun lasi on rikki. Se on ihan raivoissaan. Minttu äksyilee. Nyt se Minttu sitten äksyileekin oikein kunnolla. Sitten jatkuu. Kukaan ei välitä minusta, Minttu ajattelee, minä karkaan ja en tule ikinä takaisin, muutan, mutta ulkona on kylmää. Hiirikin aikois lähteä ja Minttukin meinaa Nallen kanssa lähteä. Sitten. Minäpä karkaan naapuruston luo, Minttu päättää. Minttu karkaa nippiukkosen luokse. Minttu meinaa karata. Sukset ja pulkat ja liukurit oli siellä. Voiko nykyään pitää tollain noita tavaroita? Ei nykyään varmaan voi tollain pitää noita tavaroita tossa. Sitten. Mä en tiedä puhutaanko tässä, että asuuko nää kerrostalossa, mutta nää asuu varmaan kerrostalossa. Ei ainakaan omakotitalossa. Semmonenkin tarina olisi hyvä, että Minttu asuu omakotitalossa. Sitten. Sitten jatkuu. Minä tulen tänne asumaan, Minttu sanoo. Miten sille hiirelle kävi? Niin se hiiri jäi sitten. Minäkin olen ollut kauan poissa kotoa. Minä olin merimiehenä. Neppius sanoo. Tässä arkussa on kaikenlaista tavaraa. Vieraalta maasta. Ne kattoo arkkua. Minttu on ihan ihmeissään. Mut kattokaas nyt tarkkaan sen hiukset. Mä en tiedä minkä ikäinen tää Minttu on, mutta sen hiukset on vähän omituiset. Mutta tällä vanhalla jäärällä tässä, niin sillä neppiuksella ei olekaan enää hiuksia. Vanha mikä vanha ja sillä ei olekaan hiuksia. Sitten. Jatkuu. Sitten. Tämä nappi löytyy suuren kalan vatsasta jäämereltä. Neppius muistelee, mitä muuta aarearkussa on. Ja hiirikin siellä katselee. Jännä, että toi hiirikin kattelee tässä. Mä en voi ymmärtää, että miten nuo ihmiset on niin ihmeissään tässä kirjassa, että hiirikin muka voi kattella tässä. Mutta se voi. Kaikkea voi tapahtua ihan missä vaan, mutta ei tosi elämässä. Näin se menee. Mutta joo. Neppius näyttää Mintulle kuvan laivasta, jossa hän purjehti nuorena. Näyttää kuvaa, missä hän purjehti nuorena.
Jatketaan. Kun minä lähdin kotoa, kerroin silloin äidille Neppius sanoa, muistatko sinä kertoa sinun äidillesi, varmaa ikävä luulet, että äitisi itkee. Nyt se on siinä se vinttukin. Noin. Ja sit siellä on, niillä on kilpikonna tuolla. Kattelee, kilpikonna hymyilee. Sekin siellä ihmettelee toi kilpikonna. Sitten. Nallekin on, ei kun katsotaas. Minttu juoksee kiireesti kotiin katsomaan äitiä. Minttu ei halua, että äiti itkee. Minttu juoksee kauas. Nallekin ihmettelee siinä, että nyt mennään niin kovaa kyytiä. Nallejakin pelottaa. Tää on luettu kohta loppuun, tää Minttu-kirja. Kun mä lupasin, että tää luetaan, tais voinut lukea. Ois voinut tehdä oman kanavan näistä, että luetaan kirjoja omalle YouTube-kanavalle, mutta ei nyt laiteta. Sitten jatkuu. Sivu 20. Missä sinä olet ollut, äiti kysyy. Minä olin niin huolissaan, että koska ethän koskaan lähde minnekään ennen kuin kerrot minulle, äiti kysyy. Äiti pyytää Minttu. Ja mitä toi hiiri tossa tekee? Hymyilee siinäkin. Kattokaa tota hiirtä. Miksi on punainen nokka tuolla hiirellä? Miksi toi kissa on tuolla tommonen? Kissakin on tuolla. Silläkin on punainen nenä, mutta toi kissa, miten jännä. Kissa ei huomaa hiirtä ollenkaan, kun kissan pitäisi hiirtä jahtaa. Sitten. Isällä ja vauvalla ja vie, eiku. Sitten se on kissakin. Sitten. Isällä ja vauvalla ja Villellä oli ikävä sinua, äiti sanoo, Tuusan nuuskalla sanoo Minttu. Niin, Tuusan nuuskalla, niin. Isällä ja vauvalla oli vielä ikävä sinua, äiti sanoo, ja Tuusan nuuskalla, Minttu sanoo. Täällä sanoo, Tuus, Tossa se, Minttu sanoo, Tuusan nuuska. Ja tossa on noi tossa on kissa ja vauvat ja noi, Villekin on siinä. Ville on tommonen kiharatukkainen, porkkanapää. Sitten, minä tiedän paljon mukavamman asian kuin karkit, äiti sanoo. Mennään yhdessä kirjastoon. Nyt ne lähtee. Taas ne painattaa menemään. Missä hiirimäinen on sitten? Kotona on mukava asua, en enää ikinä karkaa päätää Minttu. Äidille ja kaikille muille tulisi ikävä. Ne lähtee kirjastoon. Ihan hyvin on kuvitukset tehty. Sitten se loppuikin sitten siihen. Viimeisellä sivulla on kirjastossa on paljon kirjoja. Äiti ja Minttu lainaavat kuvakirjan. He lukevat illalla yhdessä. Hiirikin lukee silmälasit päässä. Näin. Siihen loppui. Minttu karkailee ja äksyilee. Siihen loppui. Tän olisi voinut laittaa, että Minttu äksyilee ja karkailee. Minttu äksyilee ja karkailee, mutta sillasta. Noin. Siinä oli tarina lastenkirjasta, kun Minttu äksyilee. En ole kuullut tällaisesta aikaisemmin. En ollut tämmöisestä kuullut aikaisemmin, vaikka tää on tehty 78 ja painettu 88, niin ei ole tullut vastaan meikäläiselle tällaista kirjaa, kun Minttu äksyilee. Sitten täällä on muitakin kirjoja. Minä olen Minttu, Mintun aarre, Minttu karkaa niin kuin tämä. Minttu mummolassa, Mintun joulu, Minttu
ikävä päivä, Minttu retkellä, Minttu puutarhassa, Minttu saa koiran, Minttu ja naapurin Ulla, sarjakuva, kirja, Pikku Minttu, siinä oli Minttu-kirjat, 11 Minttu-kirjaa. Ja tämä oli neljäs painos tämä, painos neljäs, 19 000 kirjaa muka painettu. Minttu-kirja on painettu yhteensä 201 000 kappaletta, niitä on painettu ton verran Minttu-kirjoja on painettu. Siinä on se luku tuossa jossakin. Tuossa on luku, paljon on painettu Minttu-kirjoja. Ja siinä on ne Minttu-kirjat, mitä on, oli noita Minttu-kirjoja. Tämä oli niin kuin Minttu, minä olen Minttu, Mintun aarre. Tämä oli kolmas kirja, kun tämä oli, vai neljäs kirja, kun tämä oli. Siinä on ne Minttu-kirjat. Näin. Siinä oli Minttu karkailee. Mutta ei sitä sen enempää. Siinä oli se Minttu karkailee ja nyt se on sitten luettu, kun lupasin lukasta sen. Oikein pitkästä perjantaita kaikille ja koittakaa pärjälle ja pitäkää tuolistanne kiinni, jos kuuntelette, kun katselette ja kuuntelette. Minttu karkailee. Siinä oli Minttu karkailee Niilo 22 tulkitsemana Minttu-kirja ja semmoista niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kamerat lataukseen. Oikein hyvää pitkästä perjantaita kaikille. Ja pitkää sellaista näihin kuviin ja tunnelemiin.